No joo, sunnuntai 12. päivä toukokuuta ja pitäis vähän auruuhommihin lähteä. Kuhuneilla ja tällä näin. Pistin tosi eilen tämän ja eilen jo tosi lyöntiin, tankkasin ja rasvasin ja mutteri kiristeli näistä esiauroista ja tuet ja sieltä tuli kissakin näköjään. Kiristelin nämä kaikki ja vähän öljyäkin kun vuotaa vähän tuolta nuonne. Lisäsin painetta tuonne niin. Ja tankkasin tosin niin. Se olisi aika lailla varmaan lähtövalmiudessa nyt. Nämä on tosi ihan hyvät nämä Kuhunin 5-siipiset kääntöaurat. Meillähän on tosi... Nämä on 2018 vuosimallia ja nämä on aivan hyvät oli nämäkin, mutta kyllä nuo Kuhunit kyllä voittaa. Varsinkin nämä, pääsenkö mä nyt näyttämään tänne. Niin nämä tuet täällä ainakin, kun nämä on aivan tämmöset. Nämä on vähän tämmöset, kaikki nämä on vähän tästä niinku pilipalia. Nuo on löyhälläkin, mutta joka tapauksessa niin nuo on vähän huonot näissä Amazonissa nuo ja tämä ykkösviilun säätö, niin tämä on mekaaninen, niin se on vähän... No eihän se muuta kun sen saa säätöön, niin sittenhän sitä ei enää tarvii säätää, mutta säätövaiheessa se on vähän työläs ollut aina ja muutenkin vähän nuo ei ole aivan niin tehty sillä lailla kuin nämä Kuhunit. Kun vertaa vaikka näissä Kuhuneissakin, niin näitä katsoo näitä, niin tämä paksuus on niinku halkasijaltaan monta milliä paksumpi. Ja sitten täällä on vielä tämä toinenkin tuki. Paljon tukevampi jo. Ois ne Vernelandit aika porvarit kyllä, mutta näillä mennään. Nämä on aivan hyvät ollut. Nuo Amazonet, niin Amazone kyllä saa tehdä levittimiä ja ruiskuja kyllä, niin kuin ne on aivan ykkösluokkaa, mutta ei oikein kyllä noita kyntäauroja ei kyllä oikein ole hyvät ollut. Mutta joo, eipä tässä mä lähden sinne pellolle, niin katsotaan siellä sitten. Joo, nyt pääsin tänne pellolle ja tässä olisi tämmönen 4 hehtaarin leippo nyt ainakin. Tämä olisi periaatteessa kaikki pitänyt keväällä kyntää mitä tässä nyt on. Mutta osa on vielä niin märkää, ettei tänne on vielä oikein kaikkiin pääse menemään, mutta tässä on varmaan tämä ja nuo 2 tuolla nyt ainakin. Näihin ei tule lietettä eikä mitään tosin. Niin. Tämä on kaukana täällä jo toisessa pitäjässä, pitkälle toisessa pitäjässä, niin tää on semmonen kyllä, että tänne ei oikein lietettä oikein jaksa kelkkoida. Tai kova homma on, jos meinaa alkaa. Koko päivä kyllä täällä niinku melkein työstää pitää, jotta ei tässä niinku kovin montaa kertaa kyllä viitti ravata tuota väliä. Tämä on tosin se sama lohko mitä viime keväänä se oli, niin kuvasin sen kylvövideonkin tästä, niin tämä on nyt se sama. Tässä oli juolaheinän kanssa vähän ongelmia, niin syksyllä yritettiin lyfosaatit tähän ajaa. Tai kaikkiin ajettiin mihinkä pääsi, mutta kun oli niin märkää, niin ei joka paikkaan päässyt, tuonnekin jäi kiinni tuohonkin kohtaan. On täällä vieläkin märkää, mutta eiköhän tää nyt onnistu tää kyntä. Vähän märkää, mutta tää on kyllä hiekkamaa tämmöstä. Tän pitäis olla, tää muistaakseni oli vähän sellaista hiekkamaata, ettei tää nyt pitäisi ihan rapaa olla. Tuossa on kyllä aika märkä tuo kohta, että saa nähdä mitenkä käy. Tässä on tosin nää kaikki, tässä on varmaan kuin 20 hehtaaria. Tuossa on vähän kesantomaitakin
kesantomaitakin tuolla nuo. Ojia perattu ja vähän vieläkin on kesken, mutta mä en tiedä mihinkä se kaivinkoneurakoija on nyt mennyt, että kun se ei ole nyt työstänyt tuolla ollenkaan, että en tiedä. Kai se nyt kohta jo sinne tuloo jatkamaan sitä hommaa. Tai hyvä olisi ainakin. Joo, tässä on vako täällä laidassa, niin pitää tähän näin viime keväänähän mä nää kynnin, niin tuonne päin silloin käänsin. Tää nyt täältä aloittaa. Joo, kyllä tää on, tossa on tuo yksi kohta vähän märkä näköjään, mutta katsotaan nyt. Eiköhän se kun vako siihen tulo, niin vaan pohjasta sappii tuo sen verran, että siinä pääsee liikkumaan. Pistettiin tosin, en ottanut kuvatakaan tästä kun nelisiipisenä näitä auroja. Pistettiin tosin tuo 5 siipi nyt takaisin, kun ajat muuttunut, kuorma-ajaa tullut tähän, niin riittää. Sehän oli silloin sen vähän kevennetty versio silloin viimeksi se, kun siinä oli vaan 4 siipiä. Se otettiin silloin pois, kun ei riittänyt noukas paino, eikä ollut painoja, eikä nostolaitteita, eikä edessä nostolaitteita, eikä mitään. Niin nyt kun tuli tää kuormaan tähän 3 vuotta sitten, niin, tai en tiedä, on siitä varmaan tämän 3 vuotta sitten, niin pistettiin nyt tuo 50 tohon takaisin. Se vaan nopeuttaa kyllä jonkin verrankin. Tää aina tämä ensimmäinen veto vetää hiljaa, ettei tuolla ole oja täynnä maata. Tämä on tämmöstä vähän tommosta hiekan sekaasta. Aivan hyvää on. Joo, toivottavasti ei nyt olisi juolaheinää ihan niin pahoin kuin viime syksynä kun puitiin, niin oli kyllä... Ei siinä oli enemmän kyllä juolaheinää kuin niinku jyviä. Niin toivottavasti nyt auttoi ne aineet, mitkä siihen ajettiin. Vähän lupassa sadetta tälle päivää, mutta ei ainakaan vielä pudottanut. Se oli jotain 2 milliä, ettei se paljon hidasta tätä kyntöhommaa sillä lailla, että kyntö nyt onnistuu, vaikka vähän onkin vettä puottaa, kunhan se nyt ei aivan litkulla, sitten se menee kyllä. Sitten menee vähän sotkemiseksi, mutta 2 milliä ei haittaa mitään. Kai tämä aivan hyvässä säädössä on. Kyllä mä sitä jonkin verran keväällä yritin laittaa. Kyllä se nyt aivan hyvää. Ei näe oikein, että mihin on menty. Joo, kyllä se aivan hyvältä näyttää. Tääkö tää pätkästä? Ei tallenna jotenkin tähän SD-kortille tämä kamera, kun kovin pitkiä pätkiä kerralla. No joo. Joo, en tiedä mikä tässä kamerassa on, kun ei oikein 5 minuuttia kauempaa pysty kuvata kerralla. Joutuu pätkästä aina. Sitten se poistaa ne, niin mä monta kertaa niin että uudestaan joutunut kuvaan, niin ei sekään niinku kovin häppöstä oo.
Tosin niillä Amazonen Auroilla, mikä meillä oli, niin, tai on vielä, niin niillä kynnettiin aika montakin vuotta, jotta ne kyllä vähän oli semmoset, että kyllä se vähän vasten kasvoja kyllä löisi, että luultiin, että on hyvät aurat, mutta ei ne sitten kyllä ollut kyllä. Niitä sai melkein räpätä koko ajan. Koko ajan joku oli irti ja vähän näköjään ensimmäinen esiaura, niin se on, mä käännän niin näettäkin, niin siinä ei oo se on ton näköinen, siitä puuttuu tuo lappu, tai tuo justiin mikä kääntää sen, niin se on viime syksynä hävinnyt ja sit ei tullut nyt laitettua keväällä. Tähän 3 esiauraa piti, kun viime syksynä vielä yritettiin sitä routasta maata kääntää, niin nehän särky nuo kaikki, niin aika paljon jouduttiin vaihtaa noita osia tuohon, niin siitä ei tullut nyt näköjään, kukaan ei sitä tilannut, niin kyllä se vaan jäljessä näkyy, että siihen jää ensimmäinen aura, niin se jättää siihen olokia päälle. Muuten on ihan siistiä jälkiä, ei valittamista. Joo, siinä olisi vähän urakkata tälle päivään. Osa pitää vielä jättää kuivamaan, mutta kyllä tästä tämä päivä saadaan kulumaan, että siitä ei oo pelekua siitä hommasta. Tähän pitäisi vielä pari pyöräkin vielä johonakin kohtaan. Tää on vähän tämmönen joka keväinen ongelma, kun tällä äästetään, niin pitäisi olla pari pyörät jo kiinni ja sitten kun pitää kyntääkin, niin se on vähän semmonen joka keväinen ongelma, että ei saa pari pyöriä sitten tähän näin. Sitten niitä ruuvataan kiiruussa siellä, kun pitäisi olla äästämässä. Mä aina vedän tämän muutaman vedon aina tuonne ojaan asti tässä alkuun, kun että sitten päistää, niin se on mukava vetää tuonne kun siitä on vedetty muutama veto, sen saa kynnettyä paljon paremmin, kun se on aina nuo alku ja loppu vedetty nuo pitkäksi tuo päiste, niin se on hyvä vetää tämä päiste sitten kyntää. Tai niin muut on ainakin opetettu aikanansa. Tapoja on varmaan monia. Se on ihan varma se. Kyntösyvyys on semmonen 25 senttiä, sit on vähän nostettu. Se oli tässä vuosi sitten vielä joku reilu 30 senttiä. Mutta siinä oli sitten vähän nostettu, ettei aivan niin syvää vedetä. Toi just joku 25-23 on se syvyys nyt tällä hetkellä. Se on hyvä se syvyys. Ei tuu saveja sieltä niin paljon. Ja muutenkin se on turhaa. Se on turhaa vetää aivan liian syvään sitä. Näihin pitäisi aina vetää tähän päisteeseen se viiva, mutta mä oon niin laiska, että mä nää nykyään jaksa vetää. Joo, nyt pääsi käymään tämmönen juttu, että täällä oli tämmönen läärepaikka, tuossa vesikin näköjään makaa, niin tännehän se nyt sitten istahti. Tunnin tossa aika lailla kivuttomasti ja huolettomasti päästelin menemään, mutta sitten kun pääsin tähän vähän märempään, niin siinähän ne ongelmat sitten alkoi. Tukkoa, täällä on tää juolaheinää niin älyttömästi, niin se kerää tukkua tonne auraa.
Ja sitten täällä on tosi märkää tässä kohtaa. Tuolla jo oli ongelmia, mutta mä nyt siellä selvisin kuitenkin jotenkuten, mutta tähän se sitten istahti. Joo, soitin tossa jo vetoapuakin niin tässä odotelles kuvalla. Toinen puoli on suurin piirtein pinnalla, että tässä se meni tämä kantaa, mutta tuo toinen puoli, niin siinä on joku lähärepaikka, niin sehän sitten imaasi tuo rattori ihan täysin. Aura kun sais pois niin helpottaas, mutta katsotaan nyt mitenkä se sitä lähtee. Toivotaan nyt ei kaivinkonetta tarvii kysellä. Menee päivä ihan pilalle muuta. Tämä puoli on täällä ihan aika lailla kivastikin uponnut. Siinä on vesilätäkkö tosi, että tässä on joku lähärepaikka. Mutta joopa joo. Tämmöstä se sitten välillä on. Mutta ei siinä, näihin kuvia näihin tunnelmiin mä jään odottelemaan vetoja. Koitetaan vetästä se tosta pois. Tältä puolella kun katsoo, niin ei ole niin raju, mutta toinen puoli on kyllä aika raju. Mutta ei siinä, katellaan.